Mulla on tämmönen mainosmallitoimisto kuin Jade Advertising Model Agency ja mietin, että mitä muuta tähän voisi itse asiassa liittää. Ja siitä sain idean, että se tulee olemaan vaihtuva taidenäyttely. Ja siitä syntyi Jade Gallery. Eli nyt on 5. näytteille asetus kuukausi meneillään. Lauri Tuiskun valokuvia ja Olesja Selivanovan kuvituksia, naisfiguurikuvituksia. Ja tää on lähtenyt oikein hienosti kyllä. Fashion illustration on sellainen taide, jossa piirretään paljon kauniita naisia, kauniita asusteita ja kauniita vaatteita. Fashion illustration taiteilijat, kuten David Downton ja Jason Brooks, heidän töitä on tosi paljon esillä erilaisissa muotilehdissä ja mainoksissa ja myös muotitalojen mainoksissa. Todettiin, että kuvat sopii hyvin yhteen, molemmat tykätään glamour-genrestä ja eipä tästä oikeastaan muuta ole kerrottavaa. Mun kuvissa on ehkä hieman erilainen lähestymistapa joissain, niin kuin näkee kun katsoo ja tervetuloa katsomaan. Näyttely on aina tuonne maaliskuun loppuun asti täällä Jade Galleryssä. Vaikutteita tuolta 50-luvulta, mutta siinä on kuitenkin sitä niin kuin tämän päivän vivahteita laitettu joukkoon. Ja valikoimassa löytyy myöskin ihan alusvaatteisiin, että on ihan laidasta laitaan. Ainut mikä meidän ratkaiseva tekijä on, kun se miellyttää silmää. Ja näähän miellyttää silmää. Coming here, I wasn't sure exactly how big or small it would be, and but I have known Alessia for quite some years, and I was aware about her works, and I've always admired it. So I think it's really nice. It's really great. Really enjoy the work. Some of the works I haven't seen at all, and I think they're really nice. Tämän päivän näyttely on ollut täynnä naisellisuutta. Mä oon aina tykännyt visuaalisessa mielessä naisellisuudesta oikein semmosesta niin kuin viimeisen päälle. Ehkä ihmiset kaipaa semmoista arjen yläpuolelle kohottavaa taidetta ja glamouria siihen harmaaseen arkeen. Still